Äh, Tähän demokratia- ja ihmisoikeuskasvatukseen liittyviä teemoja. Eli siellä ihan edellisen luennon lopulla muistaakseni sanoin, että palataan vielä joihinkin näistä teemoista. Ja ennen kuin sitten katsotaan näitä demokratiakasvatukseen liittyviä loppuosaa, ikään kuin sitä yhteenvetoa, niin sen jälkeen mä johdatan teitä tähän taloustiedon opetukseen perusopetuksessa ja lukiokoulutuksessa. Ja nyt aikuiskasvatustieteilijät, vaikka tämä fokus on perusopetuslukio, niin kuunnelkaa aika herkällä korvalla ylipäätään niitä teemoja ja tuloksia, mitä mä täällä nostan, koska samaan aikaan aika monet näistä asioista on semmoisia, että riippumatta siitä, opetatteko esimerkiksi aikuislukiossa tai aikuisten perusopetuksessa tai kolmannella asteella, niin tietyllä tavalla nämä samantyyppiset asiat, jotka liittyy talousasioiden, taloustiedon tai talousasioiden, taloustiedon opetukseen, niin heijastuu kyllä myös muihinkin koulumuotoihin. Me aloitetaan sillä, että me katsotaan vähän oppilaiden talousosaamista tämän PISA talousosion näkökulmasta, mutta sitten katsotaan vielä aivan lopuksi sitä, että minkälaista taloustiedon opetus voisi olla 2030-luvulla. Minulla on myös tämmöisiä hieman kriittisiä näkökulmia, joita tietyt taloustieteilijät, jotka on paneutunut meidän kouluopetukseen, siis taloustieteessä, on tuonut, ja nyt tämä kriittinen näkökulma tarkoittaa sitä, että he tuo ikään kuin joitakin ehdotuksia, että millä tavalla taloustiedon opetusta voisi ajatella, että kehitettäisiin dynaamisemmaksi, vähän rososemmaksi, millä tavalla näitä arjen talousasioita voisi ottaa paremmin haltuun ja minkä tyyppinen ehkä tämmöinen niin kuin kriittinen ääni näyttää siltä, että sieltä taloustiedosta puuttuu. Ja mä tiedän, että voi olla, että me ei ennätetä tänään katsoa semmoisia lukiolaisten vastauksia ylioppilastutkinnon kokeiden taloustiedon kysymyksiin, mutta jos on niin kuin mä epäilen, että on, että näitä osioita me ei ennätetä hirveän perusteellisesti katsoa, niin mä viritän teille semmoisen vapaaehtoisen pienen pohdinnan. Eli mä kerron, että mitä teidän kannattaisi tehdä ja millä tavalla teidän kannattaisi ehkä niin kuin lukea niitä poimintoja, jotka sinne on otettu 2010 ja 2014 ylioppilastutkinnon joidenkin kokelaiden koevastauksista. Eli tämmöisin teemoin mä lähden teitä kuljettamaan, mutta ennen kuin päästään sinne nuoria talouteen, niin katsotaan vähän tähän demokratiakasvatukseen liittyviä seikkoja. Ja nyt muistaakseni me päästiin siihen kohtaan, että mä ihan viimeisenä sanoin, että tietyllä tavalla tämä demokratiakasvatus voidaan jakaa aika selkeästikin 3 eri ulottuvuuteen, jotka oli nämä laveus, syvyys ja vaikuttavuus. Ja muistan, että mä vähän haastoin teitä sillä, että mitä tämä voisi tarkoittaa, tai mitä nämä ulottuvuudet voisi tarkoittaa yhteiskuntaopin opettajan toiminnassa, tai sitten laajemmin yhteiskuntaopin opetuksessa. Ja jos te katsotte, niin laveus siis tarkoitti sitä, että kouluyhteisössä pohditaan, että ketkä kaikki voi käyttää valtaa, syvyys sitä, että mitkä on niin kuin esimerkiksi oppilaiden tai opiskelijoiden vaikutusvallan rajat, eli mistä oppilaiden kanssa keskustellaan ja mistä voidaan päättää yhteisesti. Ja vaikuttavuus tarkoittaa siis sitä, että mitkä on oppilaiden tai opiskelijoiden ihan tosiasialliset vaikutusmahdollisuudet esimerkiksi päätöksentekotilanteissa. Haluatteko te kommentoida tai käyttää tässä oman puheenvuoronne? Mä ajattelin, että tämä voisi olla hyvä kohta ihan pieneen keskusteluun. Mä sitten kyllä torppaan, kun jatketaan eteenpäin. Minkälaisia ajatuksia tämä teissä herättää? Nyt ja demokratiakasvatuksen ja sit osallisuuden näkökulmasta. Miten osallistaa oppilaita ja opiskelijoita? Mitä? Eikö tämä herätä minkäänlaisia ajatuksia?
No mä annan teille yhden tai itse asiassa 2 käytännön esimerkkiä, minkälaisissa tilanteissa se ei ehkä liity vain yhteiskuntaopin opettamiseen tai yhteiskuntaopin opettajuuteen, vaan se liittyy ehkä niin kuin just siihen, että millä tavalla me niin kuin ajatellaan, että oppilailla tai opiskelijoilla on ihan oikea mahdollisuus vaikuttaa siihen kouluyhteisöön. Aika monissa opettajakunnissa aika ajoin keskustellaan siitä, että onko esimerkiksi ok, että joihinkin opettajakokouksiin tulee oppilaat tai opiskelijat mukaan. Eli semmoisiin kohtiin, kun esimerkiksi päätöskokouksia valmistellaan ja tiedetään, että siellä on oppilaita ja opiskelijoita koskevia asioita, että niihin kohtiin esimerkiksi pyydetään joko luokan edustajien tai ryhmien edustajien jäseniä tai jäsenet paikalle, tai heitä pyydetään valmistamaan kanta tai valmistelemaan kanta tiettyihin asioihin. Ja sitten semmoisissa kouluissa, joissa toimii aktiivisesti johtokunta, niin siellähän on oppilasjäsenet, ja voi olla, että oppilasjäsenet on niitä, jotka on selkeästi alle 18-vuotiaita. Yleensä on ollut tapana valita 4-15-vuotiaista ylöspäin, mutta tätä ikäähän ei ole tavallaan niin kuin millään tavalla esimerkiksi johtokunnan jäsenyydestä äänestettäessä ei ole rajattu. Ja esimerkiksi se, että mitä tarkoittaa, että oppilaat tai opiskelijat on toimivaltaisia johtokunnan jäseniä kouluissa, jossa on alle 18-vuotiaita, niin yleensä näihin kysymyksiin ei tarvitse ihan hirveästi paneutua, paitsi siinä tilanteessa, jos esimerkiksi käsitellään sellaisia kysymyksiä, joihin liittyy esimerkiksi johtokunnan jäsenten tietynlainen vastuullisuus, eli he ovat vastuullisia, kun he ovat 18 täyttäneitä, ja kun on johtokunnan jäseniä, jotka on alle 18, niin heitä ei myöskään tämän tyyppistä vastuuta voida edellyttää. Viimeinen tämmöinen esimerkki, jossa mä tiedän, että kouluissa pohditaan esimerkiksi oppilaiden ihan oikeaa tosiasiallista niin kuin vaikutusmahdollisuutta, on sitten esimerkiksi opettajien rekrytointeihin liittyvät asiat. Eli voi olla, että johtokunnat on niitä paikkoja, jossa tehdään ihan oikeita päätöksiäkin, riippuu vähän siitä, että puhutaanko kunnan vai valtion vai mikä se opetuksen järjestäjämuoto on. Mutta nämä on semmoisia, joissa sitten usein käydään keskustelua siitä, että osallistuvatko oppilaat tai opiskelijat esimerkiksi tulevien opettajiensa rekrytointiin vai ei. Eli nämä voi olla tavallaan semmoisia ihan oikeita käytännön esimerkkejä, missä puhutaan itse asiassa näistä 3 ulottuvuudesta aika suvereenisti. Nämä nyt tämmöisiä niin kuin virittäviä esimerkkejä. Haluatteko tämän jälkeen kommentoida tai pohtia sitä, että voiko tämä näkyä meidän oppiaineiden opettamisessa tai sitten ehkä siinä koulukontekstissa laajemmin? No onko teidän mielipidettä tai kantaa siihen, että jos on esimerkiksi johtokuntaan valittu oppilas- tai opiskelijajäsen, niin mitä se niin kuin käytännössä sitten tarkoittaa? Voidaanko hänet esimerkiksi sulkea pois semmoisessa tilanteessa, jossa ruvetaan käsittelemään opettajien rekrytointia tai rehtorin valintaa? No mun mielestäni kyllähän tuo demokratiakasvatus niin kuin totta kai laajemminkin kuuluu kouluun, mutta esimerkiksi just tollaisessa, missä kuitenkin puhutaan, niin kuin, no en nyt tiedä miten paremmin voisi sanoa, niin sanotusti kovista asioista, rahasta tai palkkauksesta tai jonkun henkilön rekrytoinnista, niin mun mielestä siihen ei kyllä opiskelijalla tai oppilaalla minkäänlaista sananvaltaa. Kyllä se on niin sanotusti sen ammattilaisen ja niiden, jotka sen päätöksen tavallaan seuraukset sitten tavallaan kantaa, niin niiden vastuulla ja valinnanvapaudesta on kyse kuitenkin. Joo, kiitos Roope. Tästä puhuttiin mun mielestä juurikin, kun mä olen käynyt Lahteron johtamisen sitä koko opintokokonaisuutta, niin kun hän on pohtinut ja kirjoittanut tästä oppilaiden osallistumisesta, niin juurikin sitä, että onko se aitoa vai ei, niin tässä Roopen esimerkissä niin se nyt ei sit olisi kovin aitoa. Että sen mä näkisin niin kuin probleemaksi, että jos halutaan ja nähdään ne positiiviset niin kuin tavoitteet sillä oppilaiden osallistamisella, niin et eihän niitä sit voida
joissain tapauksissa ottaa huomioon ja joissain tapauksissa ei. Että kyllä se sitten tarvitsisi olla semmoinen aito jäsenyys ja silleen kai siihen on pyrittykin ja ajatellaan, että se olisi Joo. se toimintamenetelmä. Mun mielestä teillä on kummallakin hyvät pointit, koska tämä on just sitä tasapainoilua, jota kouluissa esimerkiksi joudutaan tekemään. Ja tiedän, että on paljon kouluja, joissa tätä ongelmaa on lähdetty, tai ei tämä ongelma, vaan tätä asiaa on lähdetty ratkomaan niin, että oppilas- tai opiskelijajäsenet, kun he on alle 18-vuotiaita, he osallistuvat valmisteluun. Eli he osallistuvat keskusteluun, he osallistuvat esimerkiksi rehtorivalinnassa tähän rehtorikandidaattien kuulemistilaisuuteen. He äänestää siellä niin kuin oppilaskunnan tai opiskelijakunnan edustajina. Mutta sitten siinä kohtaa, kun se varsinainen juridinen rekrytointipäätös tehdään, niin silloin kun he on alle 18-vuotiaita, niin siihen he ei osallistu just siitä syystä, että siihen liittyy tiettyjä velvoitteita, joita ei voida sitten edellyttää, että alle 18-vuotias esimerkiksi tekee tai osallistuu. Eli tämä on nyt vain yksi tapa, yksi toimintamalli, mutta tämä on ehkä just semmoinen käytännön esimerkki tai yksi niistä käytännön esimerkkeistä, jossa ihan oikeasti niin kuin mietitään sitä, että millä tavalla niin kuin nämä demokratiakasvatuksen pelisäännöt tai osallisuuden pelisäännöt ihan oikeasti tulee huomioon otettua, koska se haaste tavallaan, niin kuin mikä tässä tulee, mulla on nyt aika paljon tässä dialla tavaraa, pahoittelen, että tämä on ihan oikeasti karseen näköinen dia, mutta tavallaan tämä niin kuin jatkoo ehkä siihen, mitä Roope ja Minna sanoitte, että toisaalta näyttää siltä, että iso osa esimerkiksi perusopetuksen opettajista OPH-kyselyn mukaan, joka toteutettiin 2011 tai 2012, näköjään 11, niin ilmaisi, että ei koe omaavansa esimerkiksi riittävästi tietoja tai taitoja demokratiakasvattajana. Eli sieltä nousee tavallaan niin kuin just se, että ei ole ikään kuin pysähdytty miettimään, että mitä se tarkoittaa, että opettajina me joka tapauksessa oppiaineen luonteeseen riippumattomasti me toimitaan kyllä niin kuin kasvattajina siihen suuntaan, että me edellytetään esimerkiksi demokratia- ja kansalaisuuskasvatuksen taitoja. Mutta siis kyselyn mukaan noin 80% ilmaisi, että ei ole riittävästi tietoja ja taitoja. Toinen, mikä on ehkä vielä pikkusen, miten mä sanoisin, katalampi, on se, että mehän lähdetään siitä ajatuksesta, että koulu lähtökohtaisesti toimii demokraattisesti. Ja se on siinä mielessä katala ajatus, että niin kuin Minna ja Roope äsken tuossa edellisessä kysymyksessä nostitte esiin, niin tämä on vähän semmoista tasapainottelua, että missä määrin me voidaan ajatella, että oppilaat tai opiskelijat on oikeasti toimivaltaisia. Millä tavalla me voidaan ajatella, että heidän osallisuutensa on aitoa. Ja jos esimerkiksi ne päätökset, joihin oppilaat osallistuu, on, miten mä sanoisin, ikään kuin pieniä tai vähäisiä, että keskustellaan poissaolosäännöistä, mikä sinänsä on iso ja tärkeä asia, mutta ei oteta esimerkiksi sitten koulun kehittämiseen aidosti oppilaita mukaan, siis nyt riippumatta siitä, mikä se kehittämisen suunta nyt on, ei kehittämisen suunta, vaan kehittämisen teema on, niin silloin me puhutaan kyllä vähän eri asioista. Ja silloin voi olla, että se kokemus siitä aidosta osallistumisesta jää aika kapeaksi. Se, minkä takia mä oon nyt ottanut niin kuin nämä teemat tähän keskiöön, lähtee siitä, että me nähdään kautta linjan. Tänään kun me puhutaan nuorista ja taloudesta, niin tämä sama tendenssi on näkyvillä ihan selvästi myös taloutta koskevissa asioissa, mikä näkyy esimerkiksi nyt tässä uusimmassa ICCS-tutkimuksessa, jota viime kerralla tutkailtiin ja tarkasteltiin. Eli tavallaan se, että nuoret tietää ja tuntee hirveän hyvin yhteiskunnalliset instituutiot, mutta sitten se, että miten niissä toimitaan tai millä tavalla voidaan oikeasti vaikuttaa tai miten voidaan edistää omaa osallisuutta, niin nämä taidot näyttäytyy aika latteilta tai aika vähäisiltä. Ja
se, mihin tämä niin kuin johtaa, on esimerkiksi se, minkä Mehtäläinen ja kumppanit toi esiin tässä ICCS-raportissakin, että se kansalaisyhteiskunta näyttää aika etäiseltä, aika staattiselta, vähän arkkaiselta, että se on tavallaan niin kuin kansalaisyhteiskunta jotakin toisia toimijoita varten. Ja jos se näyttää etäiseltä opettajille, ja nyt mä viittaan nyt esimerkiksi niin kuin näihin taitoihin demokratiakasvattajana, niin ei se ole mikään ihme, että se näyttäytyy etäiseltä myös sitten nuorille. Ja sen takia, kun mietin niin kuin sitä ristiriitaa, mikä esimerkiksi tulee siitä, että miltä osallisuus ja oikea osallistuminen näyttää demokraattisesti toimivassa kouluyhteisössä, niin siellä on tietyllä tavalla ehkä niin kuin vahvoja ristiriitoja esimerkiksi sen suhteen, että mitä me ajatellaan niin kuin oikeasta osallisuudesta, dynaamisesta demokratiasta, joka kuitenkin esimerkiksi harjoituttaa oppilaita ja opiskelijoita ihan oikeaan yhteiskunnalliseen vaikuttamiseen ja elämään niin kuin siinä. Ja ei ole ehkä niin kuin mitenkään yllättävää se, että kun Mikko Tuijula, joka väitöstyössään, joka toivottavasti valmistuu pian, on tutkinut tai väitöstyön artikkeleissaan on tutkinut esimerkiksi just nuorten mahdollisuutta vaikuttaa ja osallistua, niin hänen tutkimuksensa tulokset kyllä näyttää aika selvästi siihen suuntaan, että vain harvoilla on mahdollisuus vaikuttaa, ja varsinkin ehkä just tämä oppilaskuntatoiminta tai opiskelijakuntatoiminta, niin hyvää ja kannatettavaa kuin se on, niin siihen liittyy haasteena se, että vain ne, jotka ehkä muutenkin on aktiivisia omassa elämässään, tai vain ne, jotka esimerkiksi on sit valittu luokasta tai koulusta edustamaan sitä tiettyä ikäryhmää tai tiettyä luokkatasoa tai luokkaa tai ryhmää, niin on niitä, jotka pääsee ihan oikeasti vaikuttamaan. Ja muiden rooli tämmöisessä rakenteessa jää vähän niin kuin statistin rooliksi. Tuosta piti just sanoa, että mä en ihan varma, ensinnäkin voidaan puhua esimerkiksi tietenkin kypsyydestä ja aivojen kehittymisestä, ja onko 18kin liian pieni ikä, matala ikä äänestysoikeudelle, mutta se, että niin joku teiniliiton esimerkki ja kaikki tämä, että keiden ääni siellä sitten kuuluu. Just tällä hetkellä, kun on vähän tämmöistä ylipolitisoitumista mun mielestä tapahtumassa ylipäätään yhteiskunnassa vähän liikaa, tai se, että kenen ääni siellä sitten kuuluisi. Että käykö siellä tämmöinen teiniliittoilmiö, että sen ääriainekset sitten kaappaa helposti ja sitten tulee ylilyöntejä ja just niin se, että johonkin rekrytointiin suhtaudun aika nihkeästi, että oppilailla on siihen niin kuin tämmöistä matroisneuvostomeininkiä, koska nuoret nyt on nuoria kuitenkin, koska aikuisetkin on aika nuoria suurin osa. Hyvä, kiitos Antero. Tuleeko teille mieleen ihan semmoisia niin kuin toimivia tapoja tai käytänteitä, miten esimerkiksi, no mä otan nyt esimerkki vaikka alaluokilta, mutta te voitte ihan yhtä hyvin ajatella yläluokkia ja yläkoulua, että miten ihan oikeasti niin kuin voisi ohjatusti, ei vaan harjoitella, mutta totta kai se on harjoittelua ja harjaannuttamista, esimerkiksi demokraattiseen päätöksentekoon tai toimimiseen kouluyhteisössä. Minkälaisia esimerkkejä tiedätte, että on, jotka toimii? No meidän lasten ala-asteella oli tämmöinen kuin Helsingin kaupungillista ruutirahaa, niin ne oppilaat sitten äänesti, että mihin se ruutiraha käytetään. Joo. Sitten aikuisen näkökulmasta se nyt ei ollut mun mielestä paras mahdollinen päätös, minkä ne teki, mutta... Minkä ne teki? No ne käytti sen, ainakin yhtenä vuonna vaihtoehtona oli, että oltaisiin niin kuin rakennettu koulun pihalle kiipeilyteline tai sitten menty tuonne Zippy tämmöiseen kiipeilypuistoon, ja ne valitsi silloin sen Zippyn. Ja sitten poikakin jäi sitä pohtimaan tässä yhden kerran, että äiti, että toisaaltahan se olisi ollut fiksua, että sitten siitä olisi ollut joka päivä iloa siitä kiipeilytelineestä. Tämä on aika tyypillinen tapa, että kun esimerkiksi remontoidaan koulun pihoja tai sisätiloja, nyt Liikkuva koulu on tuonut tullessaan tämän tyyppisiä toimintatapoja. Jos teillä on joskus mahdollisuus pistäytyä Vantaan Ylästössä, joka on siis aika tavallinen koulu, niin siellä näkyy minusta
se, että miten hyvin pienellä niukalla rahamäärällä on tehty aika kivoja ratkaisuja sinne koulun sisälle, että millä tavalla esimerkiksi lasten ja nuorten liikuntamahdollisuuksia siellä koulun sisällä välitunneilla on tehty. Ja siellä on ollut ideoimassa nimenomaan oppilaat yhdessä opettajien kanssa. Että se ei ole tullut niin kuin opettajilta tai reksiltä, vaan siellä on ollut oppilaiden kanssa aika tiivistä yhteistyötä. Tämä yksi esimerkki, mutta just tämä koulun pihat on aika tyypillinen, että otetaan oppilaat mukaan pihojen suunnitteluun tai lähiympäristön suunnitteluun. Sitten mä kuulin, että joku toinenkin haluaa sanoa jotain. Kuka haluaa sanoa? Ennen Tiinaa. Niin, ei, mulla oli kanssa toi aika samanlainen esimerkki, että yleensä jos jotain tommosia äänestyksiä tai vastaavia, että miten voidaan jotain koulun tiettyä aspektia muokata, just se vaikka välituntia tai jotain. Joo. Mutta ei mulla. Teemapäivät, projektiviikot, ruokaraati. Aika monissa kouluissa on ruokaraati, jonka tehtävänä on siis toimia keittiöhenkilökunnan äänenä ja toisaalta osallistua esimerkiksi aterioiden suunnitteluun siis siinä mielessä, että tuoda niin kuin oppilaiden ääntä sinne ateriapalveluihin. Sitten yksi, missä on tehty paljon hyvää yhteistyötä, on just esimerkiksi niin kuin hävikkiruoka ja tavallaan se, että mitä ja miten voitaisiin hävikkiruoan määrää vähentää. Siis ihan oikeasti aika isoja asioita. Vihreä lippu, tämmöinen toimintamalli, että miten koulusta saadaan vihreämpi, on ollut yksi sellainen toimintatapa, joka on ollut jo toistakymmentä vuotta käytössä. Ja mä sanoisin, että nämä on ehkä semmoisia niin kuin ihan oikeita tapoja ohjata oppilaita sen tyyppiseen toimintatapaan, että niin kuin Antero sanoit, että niin kuin voi olla, että no mä en tiedä, voi olla, että meillä ei ole kenelläkään kokemusta teiniliitosta, mutta aikaisemmilla sukupolvilla ehkä on, ja kouludemokratiasta, ja sehän, siis teiniliittohan tavallaan sai aikaan sit sen, että kun katsotaan vaikka 80-lukua, niin 80-luku oli aika hiljainen vuosikymmen, mitä tulee esimerkiksi osallisuuteen ja tämän tyyppisiin oppilaiden tai opiskelijoiden osallistamistapoihin, että siinä sitten se vastalyönti tarkoitti sitä, että yksi vuosikymmen oltiin aika hiljaa, kun koko 70-luku oli ollut melkoista kuohuntaa, ja niin kuin Antero tuossa avasitkin asiaa, että ne kokemukset ei puolin ja toisin välttämättä ollut kauhean rakentavia. Mutta nämä mun esimerkit on lähinnä sen tyyppisiä, joita käytetään aika paljon ehkä alakouluissa ja sitten osittain yläkouluissakin just siitä syystä, että halutaan ihan kyllä oikeasti osallistaa oppilaita ja ottaa heitä mukaan tämän tyyppiseen demokratiakasvatukseen ja siihen, että mitä tämä käytännössä tarkoittaa. Mä kuulen vieläkin vähän rahinaa sieltä mikrofonista. Haluaako joku vielä kommentoida tai sanoa tähän jotakin? Mä ajattelen, että niin hyviä kuin oppilaskunnat onkin ja historia- ja yhteiskuntaopin opettajilla on jostain syystä tendenssinä päästä tai päätyä oppilaskunnan ohjaaviksi opettajiksi, niin oppilaskunnan tietty haaste on just se, että miten sitä rakennetaan koulun sisällä niin, että kaikki voi osallistua, eikä niin, että siitä tulee tavallaan tämmöinen edustuksellinen toimielin, jolta sitten ikään kuin pyydetään joitakin kannanottoja ja lausuntoja, ja sitten se iso oppilas- tai opiskelijajoukko jää kuitenkin aika sivurooliin. Se, minkälaisia niin kuin ratkaisuja on tarjottu, on esimerkiksi se, että kun me ollaan jossain yhteydessä varmaan puhuttu teidän kanssa lähikouluperiaatteesta, niin yksi olisi tietysti se, että otetaan huomioon lähikouluperiaate ja se, että esimerkiksi niin kuin mahdollisimman monenlaisia erilaisia toimintatapoja tarjotaan oppilaille niin, että oppilaiden vähän erilaiset, nyt mä
sanon tyhmästi taustat, kun mä en keksi mitään parempaakaan sanaa, mutta tietyllä tavalla oppilaiden erilaiset elämän kokemukset, elämänpiirit tulisi otettua huomioon esimerkiksi silloin, kun joitakin koulun yhteisiä toimintatapoja lähdetään miettimään. Semmoinen asia, joka aika ajan nostaa päätään, nyt muutamana viime vuonna ollaan oltu aika hiljaa, tai siis tämä asia ei ole nyt ollut ehkä agendalla niin paljon, on ollut perusopetuksen maksuttomuus. Siis se, että mitä se tarkoittaa, että lähtökohtaisesti perusopetus on maksutonta. Ja nyt esimerkiksi, jos tarjotaan sen tyyppisiä aktiviteetteja, liikuntapäiviä, projektipäiviä, mikä se koulun toiminta onkaan, jossa sitten edellytetään, että oppilailla on mahdollisuus esimerkiksi vuokrata liikuntavälineitä siihen projektiin tai liikuntapäivään, tai että he joutuu esimerkiksi maksamaan vaikka pienenkin osallistumismaksun, niin nämä on ehkä semmoisia ihan käytännön asioita, jossa voi lähteä niin kuin tarjoamaan muun tyyppisiä vaihtoehtoja kuin näitä maksullisia toimintoja tai maksullista palvelua. Mä en tarkoita sitä, että oppilaat itse joutuu ottamaan kantaa, että onko perheellä rahaa vai ei ole. Se ei ole se pointti, vaan oppilaat lähtee miettimään, että minkä tyyppisiä liikuntamahdollisuuksia tai minkä tyyppistä toimintaa, joka on maksutonta kaikille, voitaisiin esimerkiksi johonkin projektiin sitoa. Koska mä vielä sanon ääneen, että nyt tässä toisen asteen tai oppivelvollisuuden nostossa koskemaan kokonaan toista astetta. Yksi periaate, josta nyt ilmeisesti keskustellaan tosi kiivaasti tällä hetkellä, on se, että laskennallisesti on ajateltu, että se tuo noin 170 miljoonan euron kustannukset, koska jos on oppivelvollisuus, niin siihen meillä Suomessa on liittynyt myös maksuttomuus. Ja voi olla, että tämä on ehkä semmoinen kysymys, joka nostattaa sitten uutisotsikoita, kun tätä lakia ollaan viemässä eteenpäin. Ja nämä on kuitenkin semmoisia teemoja, joista ajattelen, että ne on ihan hyviä teemoja esimerkiksi keskustella vaikka nyt perusopetuksen yläluokkalaisten tai puhumattakaan lukiolaisten keskuudessa. No, sitten yksi, mitä mä ajattelen niin tuohon yhteiskuntaopin opettamiseen liittyen, siis nyt palataan meidän oppiaineeseen ja siihen, että minkä tyyppistä toimintaa voisi ajatella, että siellä oppiaineessa voisi rakentaa tai edistää, on ehkä ennen kaikkea siis semmoinen kokeileminen, kokeilukulttuuri ja sitten sen tietynlainen osoittaminen, että ei nämä yhteiskunnalliset asiat, demokratia tai kansalaisvaikuttaminen, että ne ei ole loppuun asti vietyjä täydellisiä suorituksia, vaan että siihen liittyy rosoisuus ja keskeneräisyys. Mä usein ajattelen ehkä just lukiokoulutukseen liittyen, että se näyttäytyy ehkä niin kuin turhankin usein opettajan täydelliseltä suoritukselta. Ja tällä mä ihan vakavasti puhuttuna tarkoitan sitä, että ehkä just siellä lukiokoulutuksessa saattaa korostua se, että täydellinen suoritus on siis onnistuminen. Vaikka me kuitenkin tiedetään, että elämässä moni onnistuminen edellyttää kymmeniä epäonnistumisia tai kymmeniä harjoituskertoja tai kymmeniä kokeilukertoja. Ja sen takia mä ajattelen, että sen tyyppinen toimintatapa, jossa ei ehkä olisi ihan lopullista ratkaisua vielä mietitty, että mikä on se lopputulema, voisi kuvata paremminkin sitä, että miltä esimerkiksi yhteiskunnalliseen vaikuttamiseen tai osallisuuteen liittyvät teemat ihan oikeassa elämässä voisi näyttäytyä. Ennen kuin mä jatkan lyhyesti vielä yhteen asiaan, joka tällä dialla on, niin mä vähän kysyn tai haastan teitä, että mitä te itse ajattelette tämän tyyppisistä ratkaisuista, nimenomaan siinä yhteiskuntaopin opetuksen kontekstissa. Tämä ei siis tarkoita se, mitä mä sanon, ei tarkoita sitä, etteikö silloin kun me käsitellään faktoja,
etteikö niiden faktojen pidä olla oikein. Mutta kun mä puhun virheiden tekemisestä tai kokeilukulttuurista tai kokeilemisesta, niin ajatus on siis se, että me ei välttämättä tarjota ikään kuin jotakin valmiita ratkaisumalleja, vaan että niitä lähdetään kokeilemaan ja hakemaan. Ja voi olla, että tietyt ratkaisumallit ei johda aina siihen ideaaliin tai meidän mielestä ideaaliin lopputulemaan. Se on vähän samanlainen kuin toi Tiinan ruutiraha-esimerkki. Et voi olla, että aikuisilla siitä ruutirahan käytöstä on joku toisen tyyppinen ajatus, jonka sitten nuoret tai lapset toteaa myöhemmin, mutta se nyt oli kuitenkin ratkaisu, jonka he siinä kohtaa ajatteli, että haluavat tehdä. No sitten tietysti erilaisten näkökulmien tarkastelu ja erilaisten vaihtoehtojen tuominen yhteiseen keskusteluun on myöskin niin kuin semmoinen, jota mä ajattelen, että se liittyy vahvasti tähän demokratiakasvatukseen. Ja Euroopan neuvostossa on tämmöinen demokratiakompetenssi, joka meillä on ehkä vielä hieman ohutta, siis meillä Suomessa tämä on hieman ohutta, mutta näitä demokratiakulttuurin kompetensseja kyllä esimerkiksi Euroopan neuvostossa yritetään edesauttaa ihan hirveän vahvastikin. Meillä oli Suomessa muutama vuosi sitten tämän EPAN verkoston, eli Euroopan ihmisoikeus- ja demokratiakasvatuksen verkosto koolla, ja siellä käsittelyssä oli nimenomaan yhteiskuntaopin opetuksen kontekstissa nyt nämä demokratiakulttuurin kompetenssit, joihin liittyy siis arvokompetensseja, asennekompetensseja, taitoja ja sitten tietojen kriittistä ymmärrystä. Ja nyt jos te mietitte tavallaan sitä yhteiskuntaopin opetusta ja niitä tavoitteita ja teemoja, joita meillä lähtökohtaisesti on kaikissa koulumuodoissa, niin kyllä mä ajattelen, että aika monet tässä demokratiakulttuurin kompetensseissa on sen kaltaisia, että mä ajattelen, että kun niitä pysähtyy miettimään ja jäsentämään, niin aika monet niistä kyllä voidaan ajatella, että ne toteutuu. Ja jos me halutaan tehdä niitä näkyväksi vaikka nyt jollakin tietyllä aktiviteetilla, toiminnalla, pohdinnoilla tai sitten jonkun tietyn esimerkin avulla, niin mä ajattelen, että näistä demokratiakulttuurin kompetensseista me saadaan kyllä yhteiskuntaopin opetuksessa monta otettua haltuun ihan jäsennellysti ja perustellusti. Eli siinä mielessä, mä en nyt pakita siihen diaan, joka tuossa oli aikaisemmin, mutta siihen viitaten, mitä tämä OPH-demokratia-selvitys ja tulos siitä, että 80% perusopetuksessa opettavista muidenkin oppiaineiden kuin historia- ja yhteiskuntaopin opettajista ilmaisi, että he ajattelevat, että heillä on aika vähän eväitä tämän tyyppiseen toimintaan, niin mä ajattelen, että kyse on myös tietyllä tavalla näiden teemojen, näiden asenteiden jäsentämisestä ja niiden näkyväksi tekemisestä. Mulla on kauhean mainio kollega Norjassa. Nanna opettaa ihan samalla tavalla 7, 9 ja lukiota, kun meillä Suomessakin yleensä opetetaan. Ja tässä on nyt yksi esimerkki, jonka hän tuossa EPAN verkoston kokouksessa avasi, että mitä se tarkoittaa, että esimerkiksi heillä, jossa on aika paljon erityyppisiä oppilaita ryhmissä, siis hyvin erilaisista lähtökohdista olevia oppilaita, joiden taidot voi olla varsin hauraita silloin, kun näitä demokratiakulttuurin kompetensseja lähdetään harjoittelemaan, että mitä se tarkoittaa, että kun esimerkiksi kirjoitetaan vaikka nyt mielipidekirjoitus, että kaikki kirjoittaa ja kaikkien tekstit lähetetään. Ja mitä se tarkoittaa tehtäväannossa, että tehtäväanto on riittävän selkeä, riittävän johdonmukainen, ehkä jopa niin kuin yleistäväkin, että kaikilla on mahdollisuus kuitenkin sen tyyppiseen tehtävään, että he saa sen tuotoksensa oppitunnin aikana tai oppituntien aikana tehtyä. Ja sitten ehkä just tärkeänä pointtina se, että sinne lähetetään kaikkien tuotokset. Tai jos se on joku toisen tyyppinen tuotos, niin sen tekemiseen osallistuu kaikki ja sitten kaikkien tuotokset lähetetään. Eikä niin, että vaan esimerkiksi ne, jotka on äärimmäisen hyvin tuotettuja tai tehtyjä, että ikään kuin nämä
mä nyt sanon vähän rumasti, mutta malliesimerkit on niitä, jotka sitten lähtee eteenpäin. Nämä on ehkä tämmöisiä aika triviaalejakin esimerkkejä, mutta jos te mietitte niin kuin oppilaiden, nyt mä puhun ehkä enemmän yläkouluista kuin lukiosta, niin oppilaiden elämismaailmoita, niin nämä on kuitenkin sen tyyppisiä, jossa ihan oikeasti voidaan ajatella, että lähdetään harjoittelemaan niitä taitoja, mitä nuoret sitten kuitenkin elämän varrella tarvitsee. Täällä on yksi esimerkki, mutta tätä mä en nyt käy teidän kanssa läpi sen takia, koska jos te klikkaatte taas tuota hyperlinkkiä, niin te löydätte ihan tekstiversion, jossa Sarin ja JP:n Suomi kuntoon -projekti on avattu, mutta he on lähtenyt tässä lukion yhteiskuntaopin kurssilla liikkeelle tämmöisestä haastepohjaisesta oppimisesta, jossa ratkaistaan siis ihan joku oikea tosielämään liittyvä yhteiskunnallinen ongelma. Mä oon näihin dioihin avannut sen, että millä tavalla he lähtee tätä toteuttamaan. Tämä Suomi kuntoon -projekti on lähtenyt YK:n onnellisuusraportista, jossa suomalaiset on jo monena perättäisenä kertana näyttäytyneet maailman onnellisimpien kansoja tai maailman onnellisimpien järjestelmien edustajina. Ja tämä Suomi kuntoon -projekti on siis sellainen, joka tehdään yhtenä osana sitä kyseistä yhteiskuntaopin kurssia. Näitä dioilta sitten, jos haluatte katsoa, niin löytyy ikään kuin se toimintamalli, jos haluatte jossain kohti lähteä itsekin kokeilemaan omassa opetuksessanne. Se, mitä tässä Suomi kuntoon -projektissa kuitenkin haluaisin ehkä vielä viimeksi nostaa esiin, on se, että nuorille lukiolaisille opiskelijoille tulisi käsitys yhteiskunnallisesta vaikuttamisesta, siitä, että missä näitä yhteiskunnallisia päätöksiä tehdään, miten niihin voidaan vaikuttaa, mitä keinoja on. Ja sitten tietysti yhtenä tämmöisenä ehkä piilo-opetussuunnitelmana on myös se, mitä mä äsken sanoin näiden ratkaisujen rososuudesta, tai siitä, että lähdetään rohkeasti kokeilemaan ilman, että on välttämättä tietoa siitä, että kuinka tämä lopputulema tai miltä tämä lopputulema esimerkiksi tässä hankkeessa tulee näyttämään. Mutta niin kuin sanottu, jos haluatte lukea tämän tekstin tarkemmin, niin löydätte sen tuolta hyperlinkin kautta. Haluatteko te kommentoida tai kysyä ennen kuin mä vaihdan sujuvasti aihetta, joka kyllä kytkeytyy tähän demokratia- ja kansalaisuuskasvatukseen? Tuliko teille joku semmoinen ajatus mieleen, jonka haluatte tässä kohtaa sanoa ennen kuin mä jatkan? No, jos mä ihan nopeasti voisin kommentoida. kommentoida. Ei ole mikään kiire, totta kai. Tuosta paljon puhuttu, että just opettajat kokee, että ei osaa demokratiakasvatusta välttämättä järjestää, ja historiassa oli tämä ihan sama asia, en muista oliko lähdekritiikistä vai mistä. Niin tällainen ihan mututuntumalla mun mielestä, kun katsoo kuitenkin opetusta ja jonkin verran itse ollut mukana, niin tuollaisista asioista, mitkä on aika arkipäiväisiä, niitä voidaan melkein kädestä pitäen opettaa, niin sitten kun niistä väännetään hirveän akateemisia termejä ja ehkä rumasti sanottuna semmoisia, millä ei juurikaan ole yhteyttä siihen käytännön opettamiseen näin niin kuin arkimielessä, niin mun mielestä se asettaa jonkinlaisia paineita ensiksi niille opiskelijoille, että ne ei välttämättä osaa yhdistää sitä, ja opettajille, kun eihän nyt välttämättä tietenkin ensimmäisenä niin kuin niitä lapsia varten siellä ei nyt välttämättä lue jokaista akateemista julkaisua, mikä siellä opettajalehdessä on. Ja sitten kun kysytään sitä, että no, koetko osaavasi opettaa esimerkiksi X-aihetta, johon on joku hirveä käsitepalkki siihen liitetty, niin totta kai siinä tulee hätä, että no enhän mä tämmöistä osaa opettaa. Ja sitten kuitenkin katsotaan niitä tuloksia, niin ihan hyviä tuloksia sieltä tulee. Ja musta on vähän vääristää noita tutkimustuloksia ja kyselyitä, kun asetetaan se kysymys sellaiseksi, että siinä on hirveän triviaali se konteksti, vaikka se aihe on semmoinen, mistä on täyskompetenssi sillä opettajalla ja jopa kokemustakin. Miten tätä voisi lähteä ratkomaan? No, en tiedä, onko tämä hirveän mitenkään tällainen niin kuin jalostettu, mutta mun mielestä ihan se, että kysytään niin kuin, tai mennään vaikka katsomaan, että jos sä oot esimerkiksi jossain lukiossa tai maahanmuuttajien valmistamassa opetuksessa,
niin jos siellä käsitellään sieltä YH-aiheesta esimerkiksi vaikka sitä talousopettamista tai demokratiaa, niin jos se opettaja ei tosissaan sitä sisältöä tiedä ja osaa sille ryhmällensä selittää esimerkiksi, mitä vaikka edustuksellinen demokratia tarkoittaa tai sukupuolten välinen tasa-arvo, niin totta kai sitten ollaan ongelmissa. Mutta jos nähdään niistä koetuloksista, että ne oppilaat osaa sen, on sisäistänyt ja jossain määrin osaa jopa ehkä sitä taitoa niin kuin käyttää arkielämässä, niin ei mun mielestä ei tarvitse ongelmia tehdä tyhjästä niin sanotusti, että kun se tulos nähdään kuitenkin. Niin se on ehkä semmoinen mun mielestä vähän realistisempi meininki. Tämä on hyvä pointti. Mä palaan, Roope, varmaan kahteen asiaan, jonka sä sanoit. Nyt tässä kohtaa kahteen asiaan olisi ehkä mahdollista, tai olisi ehkä syytä palata moneenkin, mutta kahteen asiaan. Haluatko joku toinen jatkaa tästä? Eikö se niin kuin tutkimustulos ja kaikki nimenomaan ollut, että niillä on tämä vahva teoreettinen ymmärrys näistä asioista, mutta ei käytännön ymmärrystä? Joo. Tämä on just se ja ne ei myöskään koe itseään niin kuin valmiiksi demokraattiseen toimintaan. Ja silleen. Eli selkeästi siitä ei voi ajatella silleen, että kun ne on osannut nämä asiat kokeessa, niin asia on nyt hoidossa. Joo, kun tämä on ehkä just se haaste. Ja voi olla, että mä sanotin itse tätä hieman liian epäselvästi, koska tämä on nyt niin kuin haaste, miten opettajat kokee, he ei koe niin kuin riittämättömyyttä näiden asioiden opettamisessa, siis faktojen asioiden opettamisessa, mutta siinä kyllä, että millä tavalla esimerkiksi sitä osallisuutta voisi opettaa käytännössä niin, että nämä osallisuuden teemat muuttuisi oppilaille tai opiskelijoille käytänteeksi, tai demokratiakasvatus. Eli kyse ei ole siitä, etteikö opettajat ajattele, että heillä on niin kuin tietoa, heillä on kyllä tietoa, mutta miten se viedään käytäntöön, niin se on ollut se haaste. Ja se näyttäytyy samalla tavalla myös esimerkiksi nyt niin kuin oppilaiden osaamisessa. Muistatte, mistä puhuttiin viime kerralla, että oppilaat osaa tosi hyvin, mutta sitten, että mitä tämä on käytännössä, niin se näyttäytyykin paljon heikommalta tai epämääräisemmältä. Olen kyllä vähän samaa mieltä kuin Roope tuossa äsken, että siis onhan tuo aika niin kuin käsitehirviö. Jos sä kysyt 5 miljoonalta suomalaiselta 5,5, että mikä niiden demokraatia osaaminen on tai kasvatus, niin ei kukaan tiedä tavallaan edes mitä se on, että siihen tulee omat paineet. Siis silleen, että se on aika tämmöinen abstrakti käsite. Siis varmaan pitäisi jollain tavalla niin kuin pehmentää, että vaikka että se luo niin kuin oikeasti paineita, että en mä tiedä mikä mun demokratia osaaminen, mitä se tarkoittaa. Sitä, että mä en tiedä miten vaalit toimii tai kasvattaa siis silleen, tai sitten siihen pitäisi jotain sitten selkeästi olla erillistä koulutusta, koska se on tosi epämääräinen. Tässä varmaan meidän keskustelussa tulee hirveän hyvin esiin just tämä osaaminen versus taidot, tai osaaminen versus se, että mitä se käytännössä on. Koska on ehkä vähän eri asia kysyä, nyt Antero on tässä vähän ikävä, kun mä sanon, että on eri asia kysyä 5 miljoonalta suomalaiselta kuin koulutuksen saaneelta opettajilta, joita kuitenkin, ja tässä ehkä tulee pikkusen sitten se tulos minun mielestä esiin, että se demokratiakasvatus ja osallisuus on ikään kuin jo niin sisäänrakennettu ajatus meidän koulumaailmaan, että me ei ehkä niin kuin jäädä edes miettimään, että mitä tämä käytännössä voisi olla. Kyse ei ole siis niin kuin osaamiseen liittyvistä kompetensseista, etteikö opettajat osaa, etteikö he tiedä, vaan siitä, että miten näitä voisi muuttaa taidoiksi, joita harjoitellaan siellä koulukontekstissa, oppitunneilla tai sitten koulukontekstissa muuten. Voi olla, että osa opettajista ei tiedä, mihin he vastaavat, mutta mä vähän epäilen sitäkin. Mä voin katsoa, tai tekin voitte katsoa, toi linkki demokratiaselvitykseen löytyy, koska siellä on sitten myös kysymyksiä, joilla on haluttu varmistaa, että kuitenkin vastaajat kutakuinkin tietää, mihin he vastaa. Voidaan katsoa se vielä, että minkälaisissa kohdissa se ilmenee. En halua torpata tai poisselittää, koska varmasti on paljon myös sitä, että jos käsitteellistetään liikaa, niin silloin ikään kuin se fokus saattaa hävitä. Mutta Roope, sä sanoit jotakin semmoista, nyt mä en enää muista sitä sun eksaktia hyvää sanamuotoa, mutta sä sanoit jotain semmoista, että jos menee sinne tunneille katsomaan, että mitä siellä tapahtuu, niin sieltä löytyy aika paljon semmoisia käytännön harjoituksia, käytännön elementtejä.
nykypäivään liittyviä yhtymäkohtia, joiden avulla pääsee aika nopeasti käsitykseen siitä, että kyllähän näitä taitoja harjoitellaan. Ja tämä on semmoinen kohta, mitä mä ajattelin, että mä kommentoin ihan sanomalla, että kyse ei välttämättä ole niin kuin siitä, etteikö näitä taitoja sitten kuitenkin harjoiteltaisiin, mutta missä määrin se opettaja esimerkiksi pysähtyy miettimään sitä, että miten hän jäsentää näitä oppilaille eteenpäin niin, että ne muuttuu vähän niin kuin käyttöteoriaksi tai taidoiksi, joita oppilaat sit osaa arjen konteksteissa käyttää. Sä sanoit, Roope, siitä, että sä oot ollut jonkun verran maahanmuuttajien valmistavassa opetuksessa. Haluatko sä antaa vielä semmoisen esimerkin, jota sä ehkä ajattelit tuossa kohtaa, kun sanoit, että on paljon käytänteitä, joita sitten kuitenkin tulee siellä opetuksessa harjoiteltua? No, en nyt välttämättä tiedä yhdestä, tai pitäisikö jostain tunnistaa, mutta siis ylipäätään esimerkiksi yleensä, ihan yleisesti. Niin, Joo. ihan vaikka se, että miten joku edustuksellinen demokratia tai äänestäminen toimii käytännössä, niin ihan menetelmänä se, että kyllä siinä kirja kuitenkin on siinä mukana ja se pystytään siinä selittämään. Sitten kun tulee esimerkiksi kysymyksiä, on esimerkiksi jos on vaikka henkilö jostain diktatuurista painut, ei välttämättä ymmärrä sitä, että siinä ei ole minkäänlaista painostusta siitä äänestämisestä, että sun pitää sitä X-henkilöä äänestää, niin se voidaan selittää sille. Ja sitten voidaan esimerkiksi ihan vaikka kädestä pitäen näyttää esimerkiksi puolueiden nettisivuja ja selittää, kun tiedetään se, että mitä ollaan aikaisemmin vaikka puhuttu vaikka jostain agendoista tai muusta tällaista poliittisesta mainonnasta, niin voidaan visuaalisesti niin kuin näyttää se vielä ja tehdä esille. Ja jos ei sitten, niin voidaan vaikka ihan rakentaa siis vaikka ryhmätyö tai joku vastaava tällainen aktivoiva malli ja sitä kautta niin kuin näyttää se, että ei siinä niin kuin tarvitse mun mielestä mitään hienompia mennä, että ihan tällaisia peruskoulumenetelmiä käyttää. Kyllä se, ja sitten kun se kysytään sit myöhemmin, niin yleensä kuitenkin oppilailta tulee se responssi, että se on kuitenkin opittu ja sisällytetty vielä niin kuin se tieto siitä, että se ei ole tavallaan semmoinen pintaoppiminen, niin kuin, että se on kerralla hotkasti ja sitten unohdetaan sille seuraavalle tunnille, että kyllähän se yleensä niin kuin sisältyy. Ja ihan arkielämässäkin sitten, kun pyörii kuitenkin kaikkia tällaisen viestimien ympärillä, niin kyllä se ihan sitäkin kautta arjen taitoja, niin kuin kaikki muutkin arjen taidot, niin kyllä ne yleensä muistuu mieleen sitten. Mä mietin tavallaan tässä, ja vaikka tämä nyt ehkä kuulostaa teistä banaalilta, mutta mä mietin tavallaan niin kuin just vielä sitä tuohon, Roope, sun hyvään esimerkkiin, että tietyllä tavalla myös toimintamallit. Se, että jos me puhutaan nyt vaikka aikuisista, jotka on tai nuorista aikuisista, jotka on myöhään Suomeen tulleita ja valmistavassa opetuksessa, niin esimerkiksi sellaiset tavat, että opettajat esimerkiksi äänestyttää työtavoista. 3 vaihtoehtoa, mitä valitaan, tai tehtävistä. Tässä on nyt lista, mitä valitaan, ja sitten ne oikeasti myös niin kuin valitaan ja tehdään. Siis tämä on minusta nyt sen asian ydin, että se ei ole tavallaan niin kuin sen asian opettaminen, siis niin kuin asian opettaminen sanoin, vaan asian ydin on se, että miten toimitaan, miten tehdään näkyväksi, että mitkä on niin kuin niitä toimintatapoja. Mä en nyt tähän hätään keksi mitään parempaa, mutta tämä aika banaali esimerkki voisi olla niin kuin esimerkki siitä, että miten se muuttuu sinne arkeen käytänteeksi, myös niin kuin sinne koulun toimintaan. Että se ei ole vaan esimerkiksi opettajan tai opiskelijoiden puhetta, vaan että sinne tulee myös niin kuin tekoja. Kysyn vielä, että haluatteko jatkaa 1 tai 2 kommentilla. Mä olen iloinen siitä, kun te otatte kantaa ja kommentoitte. Ja mä olen ihan iloinen siitä, että tulee erilaisia kantoja. Jotenkin mä vielä niin kuin tähän demokratia- ja kansalaiskasvatukseen niin kuin haluaisin sanoa sen, että se mitä mä ajattelen, että meidän esimerkiksi omissa oppiaineissamme olisi syytä pohtia, on ehkä just tämä, mistä me käytiin keskustelua. Että millä tavalla me oikeasti voidaan myös miettiä sitä omaa toimintaamme siellä oppitunnilla. Ja nyt mä en tarkoita omaa toimintaa yksittäisenä opettajana, vaan yleensä, että miltä se toiminta näyttää. Niin kuin suhteessa esimerkiksi siihen, mitä siellä tehdään tai miten toimitaan. Koska ne on ehkä kuitenkin niitä kokemuksia,
joilla lähdetään rakentamaan esimerkiksi sitä, että missä määrin oppilailla on osallisuuden kokemuksia tai osallisuuden mahdollisuuksia. Varsinkin, jos sit niitä osallisuuden kokemuksia ei tule kauheasti muualta. Mä tarkoitan siis nyt nuorten ihmisten muita elämismaailmoita. Että se koulu usein on se paikka, missä näitä asioita harjoitellaan tai tehdään näkyväksi. Tuli jostain syystä mieleen, tämä menee ehkä vähän aiheesta, mutta yksi tavallaan, niin kuin, jostain tasaisin ajoin Hesarissa mielipidekirjoitussivuilla juttua, on se, että yksi niin kuin, tavallaan näkyvin demokratian muoto, mikä kouluissa on myös yksi epätasa-arvostavien, eli leirikoulut. Joo. Joka on, niin kuin, sehän on hyvin ongelmallinen, koska siinähän tavallaan se demokratia tulee ehkä lähimmälle tai niin kuin oppilaille esiin tosi hyvin, ja sitten taas se, että siinä on tosi paljon ongelmia. Haluatko sanoa ääneen ongelman? No, siis se, että jos rahat ei riitä esimerkiksi kaikilla perheillä. Niin. Esimerkiksi tuossa, ja nykyään tuntuu, että niin, meillä on absurdeja, kaveri asuu Kruunuhaassa perheenä ja on siellä päiväkodissa lapset. Sitten se joka toinen viikonloppu viime talvena paistoi makkaraa jostain juhlista jotain. Mä kysyin, että teillä on aika tiivistä toimintaa. Kuis noin, niin se sanoi, että joo, että me ollaan toukokuussa, ne ei sitten mennyt kun korona tuli, mutta toukokuussa piti mennä Espanjaan päiväkotilasten leirikouluun tai luokkaretkelle. Ei, välttämättä kaikille ei niin kuin Espanjaan riitä rahat, vaikka paistaisikin makkaraa. Joo. Minusta, Antero, tämä ei mene yhtään ohi aiheen. Mun mielestä me ollaan nyt ihan oikeasti aiheessa. Kun me puhutaan niistä rakenteista, toimintatavoista, niin tietysti kaikki haluaa tarjota lapsille ja oppilailleen mahdollisimman paljon kaikkea hyvää. Mutta just tämä, mitä mä sanoin esimerkiksi vaikka nyt liikuntapäiviin, jossa se rahamäärä on kuitenkin aika paljon pienempi, ylimääräiseen elokuvakäyntiin, puhumattakaan leirikouluista, niin minusta me puhutaan kyllä niin kuin ihan oikeasti niistä mahdollisuuksista, että onko kaikilla mahdollisuus osallistua. Terhi, ole hyvä. Mä näen, että sulla on mikki auki. Haluatko sanoa tähän jotain? Ei ole itse asiassa Okei. se on vaan jostain, en tiedä miksi. Okei, ei hätää. No hei. Joo, ole hyvä, Minna. Mä oon täällä äänessä, mulle tuli mieleen ihan semmoinen, niin missä ei edes ollut rahankeräyksestä kysymys, mutta hyvin tulee tämä oppilaiden osallistuminen. Meillä täällä maalaiskunnassa tuolla alakoulussa niin oppilaat tykkää kauheasti pelata jalkapalloa välitunneilla. Ja sitten kun siirrytään yläkoulun puolelle, joka on siis eri puolella niin kuin fyysisesti kilometrin päässä, niin siellä se jalkapallon pelaaminen ei ole sallittua välituntisin. Niin se on sitten tässä siirtymävaiheessa 6-7 siirtymävaiheessa ollut ainakin meidän lapsille niin kuin iso semmoinen kynnys, ja sitä on sitten ihan niin kysytty ja pohdittu, että mistä syystä näin on, kun se jalkapallo olisi kiva. Niin näille oppilaille on siis perusteltu, että sitä jalkapalloa ei pelata välituntisin, koska siitä tulee riitaa. Okei. Niin, siis aivan. Nämä on musta kauhean... Että kielletään se yhteinen kiva välituntisin, koska siitä tulee riitaa. Niin tämähän on niinku ihan kaikkea yhteistä vastaan. Ja ehkä myös niin kuin sitä ajattelutapaa vastaan, mistä me ollaan tänään keskusteltu, että millä tavalla niin kuin lähdetään harjoittelemaan tiettyjä asioita. Esimerkiksi sitä, mikä on aika normaalia, että kun on 2 ihmistä tai enemmän, niin saattaa tulla riitaa. Että millä tavalla tämän tyyppisiä asioita lähdetään ratkomaan ja harjoitellaan näitä taitoja. Minusta tämä on aika hyvä esimerkki. Teillä on ollut hyviä konkreettisia esimerkkejä näihin liittyen. Joo. Ja esimerkkejä, jotka ei nyt ole yliakatemisoituja, siis ihan semmoisia, jotka liittyy oikeasti toisaalta koulumaailmaan, toisaalta myös niihin konteksteihin, missä mä oon ihan varma, että opettajina joudutte miettimään. Mä ehkä vielä pikkusen pakitan tuohon, mitä Antero sanoit, koska sitten opettajan näkökulmasta rahankeruu on hieman ongelmallista. Ihan siinä mielessä, että vaikka sen hoitaa vanhempainyhdistys tai luokan vanhempien ryhmä, niin ylipäätään se, että niin kuin koulun toiminnan nimissä harjoitetaan maksullista toimintaa, vaikka se ajatus on se, että kerätään yhteisesti rahaa, joka sitten jaetaan kaikille oppilaille
heidän kustannuksiinsa tasaisesti, niin opettajan näkökulmasta se on hieman ongelmallista. Mulla itsellä on ollut aika monta valvontaluokkaa ja ryhmää tähän ikään jo, ja joidenkin kanssa on ollut semmoisia tilanteita, että opettajana on miettinyt, että no mä voin ehkä sen kirpparin järjestää tai mennä sinne kirpparille jopa myymäänkin, eikä siinä ollut mitään semmoista, siis tähän ei ole liittynyt mikään ongelma, mutta sitten jos miettii tätä periaatetta pikkusen tarkemmin, niin se, että mikä se operooli on sitten esimerkiksi luokan yhteisessä rahankeruussa, niin mitä vanhempi musta on tullut, niin sen ehkä ongelmallisempana mä oon nähnyt tämän rahankeruuseen liittyvät asiat ikään kuin opettajan vaikka vapaaehtoisenakin tehtävänä, koska siinä tulee sitten sotkeutuneeksi niin moneen semmoiseen asiaan, joka ei kyllä kauheasti tuo esimerkiksi oppilaiden yhdenvertaisuutta siinä koulukontekstissa. Et siinä mielessä tämmöiset ihan tosi kivatkin asiat saattaa ehkä vähän, kun niitä miettii, niin joiltakin osin alkaa näyttäytyäkin vähän ongelmallisena. Niin, ja sitten mun täytyy sanoa sen verran, että kun tämä nyt ehkä siinä mielessä liittyy tuohon oppilaan, mutta niin kun se tulee vanhempienkin kesken, tulee ongelmia tosta, kun mulla on useampi kaveri, jotka niin kun on järjestetty jotain leirikoulukeräyksiä, niin sitten vanhemmat on järjestänyt jotain kirpputoria ja jotain muuta, ja sitten ne painostaa muita vanhempia osallistua, vaikka on silleen, että ei ole aikaa, että mulla on kiire, että voiko mä maksaa vaan rahaa, että mulla on hirveästi tekemistä ja muitakin lapsia, niin sitten tulee keskenäistä vanhempien painostusta, että sulla on vähän huono asenne, että sä nyt tuu myymään tätä makkaraa. Ja kun ei se ole siitä kiinni, että niin itsekin opettajana sitten mietin, että miten noi suhtautuu, koska eikö se pitäisi olla niin kuin vapaaehtoista lasten hyväksi eikä semmoista? Ehdottomasti. Siis tässähän se ongelma just tuleekin näiden vapaaehtoisten maksujen keruun kannalta. Nämä on just niitä ongelmakohtia. Ja sitten tietysti ne on ongelmakohtia siinä mielessä, että jos opettajana lähdet leirikouluun valvojaksi, niin vaikka ei ole minkäänlaista velvollisuutta tietenkään osallistua mihinkään rahankeruun, ja kollegana mä kehotan, että pysykää kaukana rahaan liittyvistä tämmöisistä tehtävistä, että kannattaa aina valita vanhempi tai vanhemmat, jotka hoitaa nämä raha-asiat, niin siitä huolimatta on vähän ehkä niin kuin joskus semmoinen moraalinen velvollisuus tai tulee itselle semmoinen moraalinen velvollisuus, että no kyllä mä nyt voin tänä lauantaina lähteä, että osallistunhan mä itsekin ja sehän on nyt sitten sitä yhteistekemistä, mutta ne ei ole mun mielestä ihan ongelmattomia, että niihin liittyy kyllä minusta aika paljon ehkä just semmoisia asioita, jotka sitten ei tue sitä ajatusta, että perusopetus olisi yhteinen tai peruskoulu on yhteinen kaikille. Että se ei valitettavasti niin kuin aina tue tällaisia lähtökohtia. Olipa hyvää keskustelua. Mä teen sillä tavalla, että aloitetaan tämä Nuoret ja talous. Ja maanantaina meillä on merkitty lakitieto ja yrittäjyys, itse asiassa toisessa järjestyksessä yrittäjyys ja lakitieto, niin mä todennäköisesti tuun tekemään niin, että otetaan tästä talousasiat niiltä osin, kun keskeiset jää ehkä vähän tänään kesken, ja sitten otetaan sitä yrittäjyysteemaa sinne maanantain luennolle, ja sitten siellä on yhteiskuntatieteen ryhmälle ryhmäopetusta, niin mä lakitiedon muutan hieman toiminnallisemmaksi näin verkon välityksellä ja sitten tehdään se, mitä siellä on ajatuksenakin tehdä. Eli katsotaan vähän sitä, että minkälaisia teemoja on otettu haltuun. Eli älkää hämmentykö siitä, että tänään jää todennäköisesti vähän nuoret ja talous kesken. Mä teen sillä tavalla, että aloitetaan siitä, että ruvetaan katsomaan nyt ihan tuoreimpia tuloksia, eli katsotaan vähän sitä PISAn talousosaamista, miltä nuorten taloustaidot PISA-viitekehyksessä näyttää. Mutta mä muistutan teitä siitä, että teillä oli siis tämmöinen vapaaehtoinen pieni tehtävä, että lukekaa 3 nuorten taloustaitoihin liittyvää
tekstiä ja sitten oli tarjolla yksi erillinen Jyväskylän KTL:n sivuilta ja sitten 2 sieltä PISA-raportista esimerkkitehtävää. Ennen kuin me aloitetaan tästä PISAn nuorten talousosaamisesta, niin mä kysyisin teiltä semmoista asiaa ääneen, että minkälainen mielikuva teille syntyi, kun te luitte nyt näiden nuorten taloustaidoista kerätyt tekstit? Nyt mä huomaan, että mä en pääsekään sille sivulle, minne mä olin toivonut pääseväni. Eli mutta te löydätte ne tekstit ja toivottavasti olette ennättäneet lukea. Mä en rupeakaan nyt säätämään tätä kohtaa. Mä kysyn siis vaan sitä, että te, jotka ennätitte lukea, niin minkälaisia mielikuvia tämä kyseinen tai nämä kyseiset tekstit teissä sai aikaan? Minkälaisia ajatuksia? No, mun mielestä niissä oltiin hieman huolestuneita nuorten taloustaidoista. Joo. Minkä tyyppisistä taloustaidoista erityisesti? No erityisesti mun mielestä siinä oli se tavallaan se säästäminen ja ehkä niin kuin sijoittaminen ja semmoinen niin kuin oman talouden hallinta. Tietysti siitä varmaan kertyy nämä kaikki pikavipit ja tällaiset. Joo. Oikein hyvä. Siis ennen kaikkea just nämä arjen taloustaidot ja niin kuin sä sanoit, että säästäminen, pikavipit, rahankäyttö. Eli nämä tekstithän oli niin kuin huomasitte ennen tätä joulukuun PISA-tulosten, siis viime joulukuun PISA-tulosten laaseeraamista. Ennätittekö te katsoa yhtään joitakin näistä PISA-esimerkkitehtävistä? Tämä nyt toivottavasti aukeaa. Mä näytän teille. Katsotaan vielä, että voidaan katsoa samaa tehtävää. Mä näytän tätä Z-pyörätehtävää, kun tämä löytyy multa helpoimmin. Jos te katsoitte näitä tehtäviä, niin minkä tyyppisiä tehtäviä teidän mielestä nyt nämä taloustaitoja mittaavat tehtävät oli? Nämä on siis 15-vuotiaille eli peruskoulun 9-luokkalaisille suunnattuja. Sanokaa vaan ihan reippaasti, jos ette ole ennättänyt katsoa. Se ei ole mikään synti eikä häpeä. Ennättikö kukaan katsoa? En ennättänyt katsoa. Okei, ei hätää. Joo, en mäkään. Oikein hyvä, ei mitään hämminkiä. Siis tämä on ollut vapaaehtoista, niin en missään tapauksessa edellytä, että katsotte. Jos teillä on jossain kohti mahdollisuutta, niin vilkaiskaa vaikka tätä pyöräosuuskuntatehtävää. Tässä on siis avattu, että millä tavalla oppilaiden on pitänyt hahmottaa tämän pyöräosuuskunnan kuukausimaksuja, vuosimaksuja ja sitten vähän arvioida, että minkä tyyppiset ratkaisut tulisi hänelle tai heille taloudellisesti edullisemmaksi. Että mikä olisi niin kuin edullisin ratkaisu tämmöisessä pyörävuokrauskontekstissa. Ja katsokaa ihan vaan silmäilemällä, mä luulen, että tähän menee teiltä muutama minuutti ja sitten täällä on myös tekstillä avattu se, että mitä tällä tehtävällä on kussakin kysymystyypissä haluttu hakea. Ja nyt jos ennätätte jossain kohti katsoa tätä tehtävää, niin mä toivon, että teille hahmottuu kuitenkin, nyt mä oon pahoillani, että mä johdattelen teitä, mutta mä en oikein keksi mitään muutakaan parempaa tapaa, niin hahmottuu käsitys siitä, että näiden tehtävien tarkoituksena on olla nimenomaan soveltavia, siis soveltavia tehtäviä. Semmoisia aika arkipäivän konteksteissa olevia, joihin todennäköisesti nuoret sitten ikään kuin törmää tavalla tai toisella. Ja nyt se, mikä tässä ehkä muodostaa sen jännitteen, on ehkä just toi, minkä Tiina äsken sanoit, että toisaalta on oltu aika huolissaan nuorten taloustaidoista. Siis siitä, että esimerkiksi tässä Pörssisäätiön kyselyssä on noussut aika selkeästi esiin, että arjen rahankäyttö, budjetointi, säästäminen, sijoittaminen, kuluttaminen on ollut niitä, pikavippien ottaminen on ollut niitä, joista
yleisesti on oltu huolissaan. Mutta sitten kun me ruvetaan katsomaan näitä talousosaamiseen liittyviä teemoja, mä vähän hyppelehdin, otetaan ensin näitä teemoja, niin suomalaiset 15-vuotiaat on hirveän hyvin osannut juuri tuon kaltaisia, kun äsken näytin, ihan arjen taitoihin, soveltamiseen liittyviä tehtäviä tosi hyvin. Se, että me sijoituttiin Viron ja Kanadan kanssa kärkikolmikkoon, ei ole ollut millään tavalla huono tulos, päinvastoin. Mutta sitten jos katsotaan vähän tarkemmin näitä tuloksia, että mitä nämä tulokset on syönyt, niin täältä mun mielestä löytyy tosi paljon ihan tosi tärkeitä asioita, jotka kannattaa jotenkin niin kuin miettiä ja ottaa huomioon talousasioita opetettaessa. Se, mikä tietysti on kauhean ilahduttavaa, kun näitä tuloksia lähtee sitten ruotimaan, on se, että kun PISassa yleensä nämä taitotasot on luokille 1-5, niin noin 1/5 meidän ysiluokkalaisista tai 15-vuotiaista ylti niin sanotusti huippuosaajien ryhmään tässä nuorten talousosaamista mittaavassa PISassa. Ja se, että noin 20% sijoittuu sinne ylätasolle, on ihan valtavan hyvä tulos. Ja vastaavasti sitten sinne ykköstasolle, joka on kaikkein heikoin, niin sinne jäi vain noin 2,5% vastanneista, joka sekin on hyvä tulos, että meillä niitä heikkoja osaajia oli tosi paljon vähemmän. Ilahduttavaa on se, että koulujen väliset erot taloustaidoissa on OECD-maiden pienimpiä, ja sitten koulujen sisällä ei myöskään näkynyt tämmöistä eriytymistä. Ja nyt tämä koulujen sisäinen eriytyminen liittyy siihen, että kun aika monissa yläkouluissa voi olla vaikka painotettuja luokkia, musaluokkia, pitkän kielen luokkia, jotakin tämän tyyppisiä, niin koulujen sisäiset erot oli myöskin koko OECD-PISAn pienimpiä, mikä on ilahduttavaa. Eli riippumatta siitä, missä koulussa ja minkä tyyppisessä luokassa olit, niin menestyit hyvin näissä talousosaamisen asioissa. Se, mikä tietysti sitten taas nostaa vähän päätään, on se, että sit suomen ja ruotsinkielisten koulujen välillä oli eroja, ja sitten toinen, joka teki eroa, oli huoltajien sosioekonominen tausta. Nyt PISassa kysytään siis sosioekonomista taustaa, ei ainoastaan koulutustaustaa. Ja sitten se, mikä kiinnittää huomioon, on tietysti se, että alimpaan sosioekonomiseen neljännekseen kuuluvien oppilaiden heikko osaaminen näkyi näissä meidän tuloksissa. Ja sitten se heijastui siihen, että tämä huoltajien sosioekonominen tausta vaikutti toiseksi eniten kaikista tähän kyseiseen osioon osallistuneista OECD-maista, joka ei ole kauhean hyvä asia, niin kuin olemme teidän kanssa aika perusteellisesti tässä puhuneet. Mä teen ihan muutaman noston, koska kun tähän PISAn talousosaamiseen liittyy myös taustakysely, niin melkein 90% 15-vuotiaista oli oma pankkitili, siis nyt tähän osallistuneista 15-vuotiaista oli oma pankkitili ja melkein 80% oli oma pankki- tai maksukortti. Se, mikä oli ilahduttavaa, oli se, että näyttää siltä, että suomalaiset nuoret vertailee hintoja, ja se on aika yleistä. Samoin tämmöinen niin kuin vastuulliseen kuluttamiseen, vastuulliseen talouden hoitamiseen liittyvät käyttäytymismallit, joita kysyttiin siellä asenne- ja arvopatteristossa, niin niillä tiedetään, että niillä on positiivinen yhteys talousosaamiseen ja se näyttäytyi suomalaisnuorten kohdalla vahvalta. Ja sitten se, mikä oli tietysti ilahduttavaa, oli se, että suomalaisilla nuorilla oli kaikkein eniten kiinnostusta raha-asioihin, kun katsotaan näitä OECD-maiden, tai kun heitä verrataan OECD-maiden keskiarvoon tai muihin osallistujamaihin. Viimeinen nosto, jonka mä teen, on se, että kun katsotaan nyt kokonaisuudessa nuorten taloustaitoja tässä talouspisassa, niin heillä, siis suomalaisilla nuorilla oli omaan talouteen
koskeviin päätöksiin paljon sanottavaa. Eli suomalaisnuoret näyttää osallistuvan tosi aktiivisesti, kun verrataan muiden maiden nuorten omaa taloutta koskeviin päätöksiin, niin he osallistuvat siis paljon näihin. Sitten se, minkä mä ajattelen, että liittyy ennen kaikkea nyt sit yhteiskuntaoppiin tai talousosaamisen opettamiseen, on se, että ihan selkeästi suomalaista oppilaista suurempi osuus ilmaisi, että saa taloutta koskevat tiedot opettajilta. Siis 71% suomalaisista osallistujista ilmaisi, että talousosaamiseen liittyvät tiedot tulee opettajilta. OECD-keskiarvo siis 50%. Ja sitten kun katsotaan vielä tätä yhteyttä, siis opettajilta saatu tieto, yhteys oppilaiden osaamiseen, niin se on ollut vastaajamaiden korkein. Eli suomeksi sanottuna se tarkoittaa sitä, että suomalaisissa peruskouluissa kuitenkin sit talousosaamista, taloustietoja ja taloudenhoitoon liittyviä taitoja opetetaan varsin hyvin. Siis tämän johtopäätöksen kyllä näistä tuloksista voi tehdä. Ja sitten se, mistä nämä suomalaiset nuoret kertoi, oli se, että talousosaamiseen liittyviä tehtäviä siis tehdään paljon. Näitä taitoja harjoitellaan muuallakin kuin yhteiskuntaopissa, mutta todennäköisesti aika paljon esimerkiksi yhteiskuntaopissa, kotitaloudessa, matematiikassa. Sitten katsotaan vielä, no tässä ehkä, tämä on semmoinen, mitä te voitte katsoa halutessanne ehkä pikkusen tarkemmin. Itsekin mä en ala tätä lukea teille tässä kohtaa ääneen, mutta jos katsotaan sitä, miten nyt sitten kouluopetuksen yhteyttä näihin PISA-taloustaitoihin on tutkittu, niin oppilaita siis kysyttiin, että kuinka usein heillä on viimeisen 12 kuukauden aikana ollut seuraavanlaisia raha-asioihin liittyviä tehtäviä. Ja tässä on nyt sitten näitä tehtävätyyppejä eritelty, eli kun äsken sanoin, että sillä kouluosaamisella on ollut tosi vahva yhteys ja koulussa harjoitellaan aika paljon talousosaamista, niin se tulee siis tässä kontekstissa. Se, mikä ehkä oli ilahduttavinta, oli se, että melkein noin 20-25% oppilaista kertoi, että kaikkia noita yllä mainittuja tai useita noista yllä mainituista tehtävätyypeistä on kuitenkin koulussa tehty viimeisen 12 kuukauden aikana. Sitten tuossa oikealla puolella olevassa kuviossa tai kuvassa on nyt sitten otettu huomioon, että missä määrin esimerkiksi oppilaat saa taloustietoon liittyvistä termeistä ja käsitteistä tietoa. Ja jos katsotte Suomen tummansinistä palkkia, niin lähes poikkeuksetta kaikissa näissä. Oikeastaan osto-optio, luottoriskijohdannainen on semmoisia, missä Suomi jää OECD-keskiarvosta tai sitten Virosta. Tuossa on varmaan joku muukin vielä, mutta ainakin nyt noi. Mutta lähes poikkeuksetta sit muut käsitteet tai muut tiedot on semmoisia, että oppilaat ilmaisee, että he saa kouluopetuksessa näistä tietoa. Kun me mietitään, että no mitkä on sitten ne osiot tai osa-alueet. Me äsken puhuttiin vähän siitä kansalaiskasvatuksesta ja demokratiakasvatuksesta. Ja mua jäi mietityttämään ehkä jotkut semmoiset argumentit tai kommentit siitä, että opettajat ei tiedä, että liittyykö esimerkiksi, tai mä ehkä tulkitsin nyt jotakin kommenttia väärin, että liittyykö vaikka demokratiakasvatus tai sitten kansalaisvaikuttamisen taidot siihen opettamiseen, niin jotenkin mä ajattelen, että tämä on yksi syy, minkä takia mä alleviivaan sitä, että meidän opettajina täytyy kyllä tuntea tosi hyvin opetussuunnitelmat ja opetussuunnitelman tavoitteet, koska kun mä mietin nyt taloustaitokontekstissa sitä, että miten näitä on sanotettu siis
oppilaiden taloustaitoja ja talousosaamiseen liittyviä osioita, niin perusopetuksessa ne löytyy verrattain selvästi näiden 3 tavoitekokonaisuuden kohdalta, jotka tuohon on teille merkitty punaisella. Mä en ala lukea näitä ääneen. Mä toivon, että jossain kohti ehkä palaatte ja vielä katsotte ja mietitte näitä. Että vaikka nyt nämä tavoitekokonaisuudet on pyritty kuvaamaan vähän yleisluontoisemmin, niin sitten niiden kanssa liittyvät sisältökokonaisuudet on ne, joissa ajatuksena on se, että opettaja oikeasti joutuu vähän miettimään ja pohtimaan, että mitkä on sitten ne sisällöt, joilla mä lähden näitä tavoitteita opettamaan. Mun pointti on siis vähän sama siihen, mitä mä sanoin siitä demokratia- ja kansalaisuuskasvatuksesta, että nyt kun tässä sattuu olemaan yläkoulun tavoitekokonaisuudet esillä, niin tämä, missä mä pyörittelen kursoria, todennäköisesti näette sen kursorin pyörittämisen, niin meillä on aika paljon kuitenkin semmoisia tavoitekokonaisuuksia, T7, T2, T3, jossa aika selkeästi tulee sitten nämä demokratia- ja kansalaiskasvatuksen teemat esiin. Mutta nyt mä kuulen, että joku haluaa kommentoida. Haluaako joku kommentoida? Mikki on ainakin sillä auki, että tulkitsen niin. Okei, ehkä vaan sitten halusin kuulla, että joku kommentoi. Mä sanoinkin siitä, että noiden tavoitekokonaisuuksien rinnalla pitää siis katsoa sisältöjä. Ja kun Tiina, sä sanoit siitä, että näytti siltä, että arkielämä ja oman elämän hallinta ja arjen taidot oli semmoisia, jotka näyttää siltä, että esimerkiksi taloustaidot ei ole niin vahvoja oppilailla tai on oltu huolissaan, että nämä taloustaidot on heikkoja niiltä osin, niin meillä on kuitenkin 2 ihan selkeää sisältökokonaisuutta. Toinen liittyy arkielämään ja oman elämän hallintaan, jossa ajatuksena on nimenomaan käsitellä niin kuin arjen taloustaitoja, perheen hyvinvointia, hyvinvointiyhteiskunnan rakenteita, toimintatapoja, sitä mistä me puhutaan, kun me puhutaan esimerkiksi rahasta, säästämisestä, veroista, mitä sillä suomalaisessa yhteiskunnassa sitten toteutetaan ja saadaan aikaan. Ja sitten tämä taloudellinen toiminta liittyy, no se ei liity nyt vain makrotalouteen, mutta siellä ehkä se näkökulma on hieman enemmän painottunut esimerkiksi julkiseen talouteen tai kuntatalouteen kuin sitten henkilökohtaisiin talousratkaisuihin tai ylipäätään talouteen ja sen hoitamiseen yksilön näkökulmasta. Mutta se paras kombinaatio tietysti on se, että nämä sisältökokonaisuudet keskustelee tavoitteiden kanssa ja että me osataan ikään kuin valita kulloinkin parhaiten sopivia sisältöjä noihin tavoitteisiin liittyväksi. No sitten sama juttu, mä en läpilue teille yhteiskuntaoppi 2 taloustiedon kurssitavoitteita tai sisältöjä, mutta niin kuin huomaatte, niin myös lukiokoulutuksessa tämä jako on hieman samantyyppinen kuin tuossa perusopetuksessa. Eli toisaalta siellä haetaan sitä, että siellä osataan ja pystytään tekemään yksilön talouteen liittyviä ei vain havaintoja, vaan ymmärtämään niin kuin yksilön talouteen liittyviä teemoja, sitä, että mitä nämä yksilön taloudenhoitoon liittyvät säästäminen, kuluttaminen, tulot, verot tarkoittaa yksilön kannalta, mutta sitten myös se, että miltä se näyttäytyy myös ihan kansantalouden kannalta. Miten yrittäjyys, työnteko, yritykset esimerkiksi liittyy kansantalouteen. Puhumattakaan sitten makrotaloudesta ja makrotalouden toimintamalleista, talouspolitiikasta ja sitten kansainvälisestä taloudesta. Tämä on ehkä nyt semmoinen teema, josta mä ajattelen, että kun sanoin, että maanantain luennolla jatketaan näistä talousasioista, niin nyt tämä on se kohta, jota mä lähden sitten syventämään muutamalla esimerkillä, että millä tavalla esimerkiksi opiskelijat on ymmärtänyt tai on vastannut tiettyihin YO-tehtäviin ja mitä niistä
muutaman kirjoituskerran tehtävistä on voitu tulkita. Ja nyt mä tekisin sillä tavalla, että mä pyydän, että jos teillä on aikaa maanantain luentokertaa varten, niin nyt mä teen siis semmoisen hyppäyksen, että nämä diat on jo olemassa siellä Moodle-alustalla, ja mä nopeasti näytän teille ne kohdat, joista mä ajattelen, että mä olisin tosi iloinen, jos te voisitte katsoa vaan nämä siis kokelaiden vastauksia etukäteen, että päästäisiin vähän keskustelemaan siitä, että miltä heidän vastauksensa nyt näyttää tietyssä kontekstissa. Sori, että mä vähän hyppelehdin ja nyt tämä näyttää teille sekavalta, mutta jotta mä pystyn sanomaan teille diojen numerot, niin tämmöinen ekskursiodia, joka alkaa dialta 28, missä on siis koottu YO-koetehtävän vastauksia, siis se on jo ollut jokeritehtävä, tehtävä 10, ja siinä on dialta se 29 tuonne dialle 33, on vaan siis koottu kokelaiden vastauksia, niin mä toivon, että katsokaa tämä tehtäväanto. Mä oon laittanut teille hyperlinkkinä sen kyseisen tehtävän, ja jos te haluatte katsoa hyvän vastauksen piirteet, eli tavallaan niin kuin sen deskriptio, jonka mukaan opettajat pisteyttää omien opiskelijoittensa YO-koetehtäviä, minkä perusteella he tekevät tämän ennakkoarvostelun, niin te voitte toki halutessanne katsoa sen. Mutta minimissään mä toivon, että jos te ennätätte, niin silmäilkää nämä muutamat diat, joihin on kerätty eri kokelaiden vastauksia. Ja sitten vähän samantyyppinen toive on tähän rahaan liittyvä raha, velka, inflaatio ja pankkien rooli. Eli se alkaa tämmöisestä diasta, siis diasta 48, missä on viritetty pankkien roolia kansantaloudessa. Siis se on ollut se tehtävä. Katsotaan, tähän mä en muistaakseni. Joo. Ja sen jälkeen alkaa tehtävistä ikään kuin tämä tehtävien koonti, että millä tavalla kokelaat on vastannut tähän kyseiseen tehtävään. Oikeastaan ne tehtäväesimerkit alkaa vasta tuosta dialta 53. Eli jos ennätätte, niin katsokaa diat 53-57. Eli nämä ennakkoon, jos teillä on aikaa. Ja sitten ehkä vielä viimeinen pyyntö. Ja nyt tämä on semmoinen, mikä ei edellytä teiltä kuin muutaman minuutin. Eli mä toivoisin, että kävisitte ottamassa kantaa tämmöisellä työkalulla. Mä oon sinne käynyt jättämässä yhden väitteen. Se, että kuinka oikeaa, kuinka realistinen se väite on, niin älkää välittäkö siitä. Käykää äänestämässä sen väitteen puolesta tai vastaan, ja sitten siellä pyydetään, että jättäisitte oman väitteenne. Eli mä oon pyytänyt semmoiseen kysymykseen, että siis siellä on väittämä, että taloustietoa pitää opettaa osana yhteiskuntaoppia, tai sitten siellä on väite, että taloustietoa pitää opettaa omana oppiaineena. Mä en muista enää, kumman mä kävin sinne kirjoittamassa. Ottakaa siihen väitteeseen kantaa, voitte kirjoittaa oman perustelun sinne, ja sitten mä toivon, että jättäisitte omia kannanottoja taloustiedon opettamiseen tai opiskeluun. Eli siellä on mahdollisuus jättää sitten oma kantanne. Katsotaan, mitä tämä tuottaa sinne ensi maanantain luentokerralle. Me jatketaan näistä taloustiedon opettamiseen ja talousosaamiseen liittyvistä teemoista. Mutta huomenna me siis tavataan siinä virtuaalivierailussa. Ja nyt jos sitten haluatte, että keskustellaan tai haluatte